Are you ready? Pahoittelu ihmiselle, jos kaikkeetaan näitä heittopalkintoja, mutta arpeilijat on vielä tulossa palkintojen päätteeksi. Oikein lämpimästi tervetuloa Lapponia Hiidon juhlallisiin palkintojen seremonioihin jälleen kerran tänne Polarkoiden auditorioon. Hieno viikko, se on saatu päätökseen. Kiitos siitä kuuluu teille. Viralliset kiitos tulee kohtaisemaan nimellä Juha. 1, 2, 3! Aika heikko vielä. 1, 2, 3! Ja vielä kerran 1, 2, 3! No niin, loistavaa. Näillä huudoilla julistan palkintojen seremonian avatuksi ja annan puheenvuoron kilpajohtaja Juha Niemelälle. Mutta tuolle tuulelle ei voi mitään, että ja ensi vuonna tuolla TD pistää myös kädet ristiin sitten tammikuussa, että saadaan myötä tuulia, noita vasta tuulia. Vastustelu on pikkusen pienissä asioissa muuten, mutta kokonaisuutena loistavasti menneet kisat omasta mielestä. Kiitos kaikille meidän huoltojoukoille, jotka on jaksanut tuolla puutterasti jakaa mehua ja hymyillä ja tsempata hiihtäjiä. Paljon oli uusia mukana tänä vuonna ja ilokseni totesin, että monet heistä sanoivat, että ei ollut muuten viimeinen kerta. Tullaan ensi vuonna uudelleen. Kiitoksia. Oli tosi lämminhenkiset, hienot kisat. Oli ilo seurata sitä tsemppiä. Olisittepa nähneet niitä viimeisiä maalin tulijoita. Siellä oli tippa silmässä monella. Kiitos kaikille. Olemme päättäneet jakaa pari tämmöistä kannustuspalkintoa kovasta taistelusta näissä kisoissa, vaikka siellä epäonnea on ollut matkassa. Mietin tuolta Marko Törmänen menetti pari kertaa sauvansa vähän epäonnisesti ja se ensimmäinen oli kyllä kohtalokas sauvan menetys, varsinkin kun hänelle ei kerrannut ne lähimmät sauvan. Eli lasketellaan mäki sinne vuotispistille alas ja kiikkoa uudestaan ne ylös, niin kaikki olivat ihmeessä, että minusta huippumies jäi. No, täällä olisi Markolle uudet sauvat. Eniten omituksia Lapponia historiassa palkitaan. Paras muoniolainen löytyy Muonion Kilin seura nimikkeen alla. Hänhän on muoniolainen, vaikka asuukin tuolla Lapin pääkaupungissa. Vesa Virkkunen. Täällä sitten palkintojakojen pariin ja aloitamme naisten pitkältä matkalta. Ja miten muuten Juha ja Tanja mennään yhdessä kolmosen vai kolmosen? Yhdessä te kolmosen? Ei voittaja! Winner! Kostranskiju! Kerttu Niskanen! Toinen, second on ladies competition, Evelina Pippo. Pakko kertoa tässä, että Nordia kyllä kielellekin varmaan aamulla. Kolmas, third on the ladies, bullies and competitions, Ski Club, Jablonec, Czech Republic and Klara Moravčková.
Hyvät naisten herrat, naisten lappuniehillä 2018 kolme parasta. Kettu Niska, Elena Piippo, Jarmo Ratkola. Sitten vielä. Voittaja, winner, Kostran, Skiju ja Juho Mikkonen. Toinen, second, representing Kostran, Skiju, Kari Baris. Ja Kostran Skiduun kolmoisvoiton varmisti Tino Tiikainen! Ja annetaan vielä raikuvat aplodit näille kovin karpalaiselle! Mutta itse asiassa älkääpä hävittykään mihinkään, koska täällä on neljäntenä ja me kolmantena jätetään joukkokilpailu. Ja ei kai tässä voi muuta sanoa kuin, että lähestulkoon täydellisen suorituksen jälkeen pisteen 14. Voittaja on Kostran Skiduu, Juho Mikkonen, Kerttu Niskanen, Kari Varis, Timo Tiikainen. Ja aina loitellaan tähän aikaan. Kostran manageri mainitsi, eli Roimaa Juhani, että viime vuoden voittaja on Amabelin kuljetuksella ollut joukkueessa tänä vuonna alussa ehdotuksena, että haittaa, mutta se kiertopalkinto sen on kyllä vielä pistänyt Kostranin kautta. No niin, ja tässä nähdään rivakkaa pukeutumista. Annetaan raikuvat tablit aplodien saattelemaan, he pukeutuvat tuollaisen kiiluun kenttä aareihin. Annetaan aplodien raikua. Official team outfit for Skiduu Kostran in the team competition. Ja eikö niin, että ensi vuonna tasoituksen vuoksi tuo Kostran Skiduun kisaa? Annetaan raikua tapoli poikkeajoukkueelle. Ja otetaan Gramille joukkuekilpailu kakkonen. Second on the team competition. Team Sport jääkäs loppuun. Anna-Kaisa Saari, Taavi Lehmaa, Juho Kriiman, Morten Briggs. Third on the team competition, joukkuekilpailu kolmas. Team Estonia, Czech Republic, Klara Moravskova, Kaare Kasperi Korje, Kristian Kohl. Siinä he ovat. Lappunen Liitto 2018, kolme parasta joukkuetta, Kostran Skiduu, Team Sport Jääkäslompolo ja Team Estonia Czech Republic. Traditionally, we give this traditional doll of Lapland. And best man in Lapland Ski Week 2018, Taavi Lehmaa.
Let's give a big hand for Clara and Bobby. Toinen Sanna Elevaara. Ja naisten puolikkaan kolmas Johanna Tervo. Näkyy Johanna paikalla. Johanna Tervo on tehty tarvitaan palkkeen jaossa. Ei näy, joten annetaan raikuvataan puolikkaan Miljalle ja Sannalle. Miehet, puolikas, voittaja, Arto Klemetti! Kokonaiskilpailun kakkonen, Päällystöliiton Veikko Turunpää. Kolmas, the third on the men's half distances, representing Ski College Muonio, Seren Otsir Agiargalla. Ja se on aplodien paikka miesten puolematkan kolme parasta. Eli naiset puolikaluvasta puolematka. Voittaja Sokkamon Jyryn Sirpa Pääkkönen. Toinen Hannele Uusitalo. Ja kolmas Arja Ahti. Seuraava vuoro on miehet 60 vuotta puolimatka ja voittaja Napaperin kuljetuksen Timo Kangaspuo. Toinen haukiputaa heiton Seppo Ilkainen. Ja kolmikon täydentää Kalevan kiertäjä Jouko Peipinen. Naiset 16 vuotta, kaksi kilpailijaa kiihti tuonne. Kaikki kolme kilpailua. Keikiö, Himmelriikki ja sitten vielä jotain puoliluisoja siihen päälle. Ja varsin hyvää vauhtia. Voittaja naiset 16 puolikkaalla. Kiivaihtoero. Toinen Suomen Konetalo Oy:n Aada Peltola. Ei näy liikettä, Aada Peltola, oletko paikalla? Annetaan raikuvat aplodit ja Milja Kähköselle, niin hän päästään poistamaan. Sitten miehet 16 vuotta puolikkaan palkintojen jakoja. Ja siellä voittaja oli kaveri, joka tuli ainakin tänään nopeimpana puolikkaan itsenä maaliin. Nuorista jäästään huolimatta. Voittaja on Ski Jyväskylä, Lukas Siitonen. Miet muistot puolikkaan kakkonen jo neljänteissä lappoon ja viidossa on mukana oleva kerralla urheilijoiden Frans Pyykkänen. Ja kolmas on Toho Ski-tiimin Roope Etelämäki.
suksen kanssa oli vähän ongelmia tossa perjantaina. Jaksoit aika hyvin kuitenkin. Joo. Olisiko edes voinut uudestaan? Kyllä. Paljon sinulla ikää? 11. Lassi Vuorinen!